LP-joulukalenteri pyörähtää taas käyntiin ja vuorossa on perinteinen jouluvisa. Joukkueet Henrik Salminen, Mikko Lehtisalo vastaan Valtteri Ylitalo, Oskari Ylitalo. Panoksena häviäjät joutuu pikkasen lauluhommiin. No niin, sitten aloitetaan. Ensimmäinen kysymys. Millä sanalla alkaa perinteinen Suomessa luettava joulurauhan julistus? A. Vapahtajamme, B. Täten, C. Joulurauha, D. Huomenna. Toinen kysymys. Missä kaupungissa oli tiettävästi ensimmäinen joulupuu vuonna 1441? A. Tukholmassa, B. Turussa, C. Tallinnassa, D. Lontoossa. Kolmas kysymys. Mikä on maailman suosituin joulukukka? A. Hyäsintti, B. Amaryllis, C. Tulppaani, D. Joulutähti. Minä vuonna Suomeen tuotiin ensimmäiset joulukalenterit? A. 1934, B. 1947, C. 1956 vai D. 1982? Peruskauraa. Viides kysymys. Minkä väriset vaatteet ovat yleensä amerikkalaisilla tontuilla? A. Ruskeat, B. Harmaat, C. Vihreät, D. Punaiset. Jouluisan viimeinen kysymys liittyy loimalaisen pesäpalloon. Nimeä seuraavat LP:n 90-luvun tähdet nimeltä. Mäihä, Vili ja Mosse. Huikea jouluvisa on päättynyt seuraaviin pistein. Lehtisalo Salminen yhteispisteet 3/8. Ja veljekset Ylitalo pinnan parempi 4/8. Oi kyllä! Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Naamusia ripustettu on piikuusen oksilla. Kuusen pienet kyttiläiset valaisevat kauniisti. Ympärillä lapsukaiset laulelevat sulosti. Muottivalinta! Mikä se ei mun pullo? Mä otin halko. Ei muuta kuin oikein hyvää joulua. Oikein hyvää joulua. Joo.